Siinä on viimeinen silta tuo ojaa yli ennen lintutornia. Karvosen tapaan ja Liimataisen Jussi ja Siltalan Kauno tässä olleet aktiivisimmat toimijat tämän lintutornin kunnostamisen ja huollon suhteen. Siinä on grillikota, jonka Larssonin Meeri on lahjoittanut. Meeri voitti sen Raahen kylien arpajaisissa ja hän näki, että täällä olisi hyvä paikka tuolle kodalle. Se joudutaan pitämään nyt kyllä lukossa, niin paljon noita tihutyöntekijöitä on. Siinä on korpitornin laavu, joka on tässä lintutornin juurella. Se on kerran nuoriso jo polttanut. Hyvä, etteivät polttaneet koko piehinkiä. Tuolla löytyy mehtästä toilettikin. Sinne menee polku ja viittakin. Tuolla näkyy olevan viitta sinne. Hienosti on hoidettu tämä alue. Nyt nousemme torniin kahtomaan, että miltä sieltä näyttää. Ilmakin on nyt aika mahtava. Tää alkaa vanhaa miestä ottamaan henki. Ja vielä kahdet portaat ainakin. Kivasti luontokin viheriöi nyt. Eli kolmet portaat oli vielä. Nyt ollaan ylhäällä. Täältä on hienot näköalat. Tuolla pellolla on usein kauriita. Ja keväällä täällä on aina tämä suuri tornien taistokisa. Täälläkin on useampi lintualan harrastaja ja asiantuntija pongaamassa niitä. Kyllä aina toista sataa lintua on löytänyt tää pieni tornikin tuolta lentämästä. Tässä näkymä ensimmäiseltä levähystasanteelta. Sitä ehkä vielä kaipaisi, että avotulen teko on kielletty. Esimerkiksi nyt on metsäpalovaroitusaika. Paljonko se ruohikkopalovaroitus, mutta tässäkin on risukkua ympärillä joka puolella. Ja kavereita täällä riittää. Eli se, tuolla tuuliviirissä näyttäisi olevan perustamisvuosi. Siinä on rentukat loistossa. Jos unohin kertua tuossa tornilla, niin tuon Karvosen tapani maille tehty tuo lintutorni. On komeeta, on komeeta. Kiva. Kiva kukka tuo rentukki, kun ei muuta näin keväällä paljon ole.